Mä oon nyt täällä. Ootitsä ne molemmat avaimet? Joo, se munkin avaimet. Pitäis tulla, kyllä. Mä ihan väärs paikka. Pitäis saada kaksi tikasta, oot sä saanut jostain? Siis missä sä oot? Täällä. No hyvänen, no täällä, ei kerro kyllä yhtään mitään tänään. Kato taaksepäin. Piuu! Alrighty then, sä tulit tänne munkaan. Ei, kun mä olin tuolla, oli tässä näin. Okei. Okay. Kyllä tänne tarvis kaksi tikasta. No mistä siitä sitä me ne löydetään? Entä jos mä olin menossa ihan oikeeseen suuntaan? Yksi tikasta. Eihän me tarvita kuin yksi. Eikö se riitä? Ei tarvi mihinkään riitä. Niin, mutta laitat sen seuraavaan sinne ylemmäs. Niin, no mitäs se mitenkään helpottaa? Eikö tää niinku... Tonne päästä. No, ei toimi noin. No, jostain tarvis nyt yhden tikkaa. Ai! Se olisi se skillu eikä muun minä. No, jos mä vieläkin otan osumaa, Timppa. Hei, tää on taas puttonen. Night visioni, okei. Okay. Niin, me tarvitaan night visioni. Täällä varmaan vettä. Ei oo vedessä sun mitään. Entäs tänne vettä? Ei sielläkään oo mitään. Entäs tänne vettä? Ei sielläkään oo mitään. Häh! Ai! Joo, sieltä posahti kivasti, ikävästi. Tästä pääsee vaan ulos. Nyt se skeletoni pois sun perseestä. Rupee. Ei, niin. Kävitsä täällä. Kiusaa. Mä oon käynyt täällä kyllä, mutta kun... Entä jos täällä labyrintissä olisikin se toinen vielä? No sitä mä tässä oon nyt hakemassa. Alright, no sä tunnet tän labyrintin niin hyvin, niin... No en mä tiedä, onko täällä enempää, kun mä kävin mielessä täällä kaikki paikat. Täälläkin ei jotain. Night vision, joo. Uudestaan Night Vision, niin ei täällä on jotain niinku... Täällä on arkkuja, mutta... Sä löysit sen yhden jo. Onko täällä enemmän kuin yksi arkku? Kaksi arkkua oli. Ja siitä toisesta ei löytynyt tikasta. Ei. Voi ei, missäkään se mahtaisi olla. Kivasti mennään samoja reittejä täällä. Ei täällä oikein voi muuta. No, voihan maho tonne. Tänne nää on niinku tarkoitus mennä. Niin, mut siellä ylhäällä oli kans hei tota noin semmonen avaimen paikka. Eikö siis pressure platein paikka täällä? Niin, mut ei meillä oo pressure plate sitä. Niin, sitä pitäisi löytää jostain kaiketi. No, ootas nyt. Miten me ei olla sinne, sitä edes huomattu. Ei olla huomattu, mut tossa noin yläpuolella. Joo, mennään vaan nyt sinne asti siihen. Joo, jos päästään. No mistä niitä skelluja tulee? Häh? Justhan mä tapoin ne. No mitä hittoa tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mistä sä tulit? Äijä hei! Ei sun pitäis olla täällä. Käsikirjoituksen mukaan tässä vaiheessa elämää sun ei pitäis olla enää täällä. Se ei ymmärrä tätä pointtia kyllä nyt ollenkaan. Joo, se ei nyt tajunnut tätä jutun juonta. Okei, mä oon nyt täällä ylhäällä. Mitä tonne pääsee? Pudottaudut tohon alla olevaan juttuun. Aa. Tohon, mikä on tässä. Mä heitän tähänkin ton spawn pointin. Ja toivon, että mä pääsen tästä tonne hyppäämään. Mä luulen, että tässä on hakkaton. No sä hoidatkin sen sit mun puolesta. Niin tulit siihen. Sä olit parempi näissä hypyissä. Ai on vai? No viimeksi sä pääsit kyllä ekalla. Mä mokasin monesti. Ja tällä kertaa nähtävästi mä mokaan. Voisko tapattaa itsesi? No siis sulla on kill-komento kyllä käytössä, jos haluat killittää itseäsi. Totta. Ei vitsi! Aha. Mistä näitä monsuja vielä tulee? Ei sä oot tullut tänne enempää. Mä tuota ovea ei saa nyt kiinni. Noni. Päästä sinne. Kova on ainakin yritys. Yritys on kova. Koska mä luulen, että siellä on nyt jotain olennaista, tosi olennaisia juttuja. No joo, en mä pääse tosta. Mä kiivaan itteni. Tulee kyllä miljoonat kuolemat tässä. Jes, hyvä Shubi. Avain! You got poisoned! Mitä me avaimella tehdään, kysyn vähän vaan. Tän oven saisi tietty sillä auki, jos laittais tuon vaan avaimen tuohon maahan. No jos mä vaan käyn hakemaan täältä tämän yhden avaimen vielä. Nyt meillä on sitten niinku molemmilla yksi avain.
Ne ei kyllä auta yhtään mitään tässä vaiheessa elämää vielä. Jostain pitäisi löytää se. Niin. Tikas. Kyllä. Toi on ihan tyhjä nähtävästi jo. Tuolla olisi vielä paljon sumbeja. Otetaanpa tosta yksi tikas ja mennään. Mä en taju, missä se tikas olisi ollut, mutta mä tein semmoisen taikatempun tässä näin, että tuli yhtäkkiä käteen vaan tikas. Ja täällä tarvitaan yhtä avainta. Tuossa on muuten boksi päällä. Löytyy coinsei. Mennään siitä. Näin, ja käydään katsoa. Täällä on kaksi tikasta, mutta mihin... Ai, tuossa on tommonen joo. Siinä on se aukko. Täällä on joku nappula. Jump boosti. Piu, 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 piu. Ei te osaa hyppää, minne pitää hyppää. Pomp. Ai tonne, okei, joo. Minne pitää pomppaa? Tuolla on tommonen sininen juttu tuolla ylhäällä. Aha, just. Piu, piu, no, piu, piu. Mitä, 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 mitä? 9 one second. Voin. Siis eihän tätä pysty tekemään sekunnissa. No kun sun pitää suoraan siitä hypätä siitä kohtaa, missä sä oot. Tää on vähän paha. Sehän se siinä onkin. Ihan minne mä olin pääsemässä. Päästä sinne ylös. Mä olin pääsemässä tänne toiselle. No menihän nyt sinne. Nyt mä jumitan nois portas, kun ei halua mennä. Okei, mä laitan tähän nyt spoonarit. Varmuuden vuoksi. Ja sitten... Piu, no piu, no piu, piu. Tippa ihan rauhassa. Piu. Störkeit tällaisia yhden sekunnin jump boostit. Ei täällä kolossit on mitään, mihin voi pomppaa. Ei ole, voisitko tulla pois sieltä kolosta? En. Mitä se on niin vaikee? On kyllä hirveä vaikee. No nyt me ollaan täällä sitten taas. Nyt ollaan täällä oikeassa paikassa. Joo, siis täällähän mä kävin katselemaan näitä maisemia jo aikaisemmassa elämäntilanteessa. Mut sitten Suvi sanoi, että ja piti mennä takaisin tonne. Jotenkin. Heti kato, sä tottelet, naista sä oot oppinut. No tietenkin, tietenkin pitää totella, kun... Heti kun nainen sanoo, niin pitääkin tehdä jotain jo. Fire resistance 15 seconds. Joo, eli joo, mä tiedän mitä me tehdään. Me mennään tästä näin äkkiä, sitten mennään tänne näin ja sitten mennään tänne näin. Me pitää tänne alas ja sitten mennään äkkiä, minne me mennään. Mikä on täällä paikka, minne... En mä löydä paikkaa. En mäkään löydä. Voi ei, voi ei. Menipäs mokaks. Huhuhuhu, pääsin pois sieltä vielä. Ouch. Mä löysin, mutta tänne tarvii tikkaa. Tarvii tikkaa, tarvii tikkaa. Mä oon liekeissä. Hei, tuolla ylhäällä on tommonen juttu kyllä, mistä sais varmaan tikkaa. Mut se oli toinen juttu, että miten sä pääset sinne ensin hakeessa. Kato, kun tuolla kulmassa on boksi. Tuolla on toinenkin boksi. Kaksi boksia, jos tarjoaa. Missä kulmassa? Niin tuolla. No, ottaa sieltä sen ja... Juosta jolkotta. Täällä on tikkaa, sillä on meikäläisellä on yksi tikas. Sitten täältä, sieltä ei löytynyt mitään kivaa. Missä? Tuolla on. Äkkiä, äkkiä, tikas, tikas, tikas. Missä on mun tikas? Eikö, missä se paikka on? Jumia. Täällä! No missä? Täällä, Timpo, tossa! Sinne! Mä pääsen. Miten sä sinne menit? Mitä sä löytänyt sitä tikasta tähän? Mä en pääse. No miten mä pääsin sinne? No sä olit lähellä ja pakollasit. Ei mä pääsen noin. Hei, miksi mä kuolin? Miksi mä kuolin? Oho, nyt mä ymmärsin tänne kuolemaan. Onko sulla se tikka? Tika. No ei ole, kun sä pidit ne jossain itselläs. Heitin sulle sinne sen. Ei ole minulla. Kato inventorista. Ei ole. Vielä tarkistaa ennen kuin väitin vasta. Oliko se siellä? Eikö ollutkin? Ei ole. No minne se tikas nyt katos? Mä heitin sen sulle kyllä. Katsot vaikka videosta sitten. Joo, ei siinä mitään. Kyllä mä uskon sen, mutta... Ota tuohon tohon alle, niin mä... Ei vitsi, mä kuulen taas. Niin mäkin. Purnetutet. Katoppa oma inventaarios. Inventaariossa ei ole mitään. Hajoako se muuten tuolla, kun tulee? No niinhän se muuten hajoo.
No niinhän sille varmaan kävikin sitten. Onko sulla nyt tota noin se juttu siellä? En mä kyllä tiedä, miten sä oot tonne päässyt. Mä sain varmaan osumaan, sit mä hyppäsin kato siitä. Hypit kato osuman kanssa siinä. Ei se pääsee. Mähän pääsin siihen jo kerran. Ota nyt osumaan, kaveri. Sehän siinä olikin. Ota osumaan oikein. Tai sä löit mua. Niin, no niin, no niin, mä pääsin tänne taas. Hyvä. Sitten mä huijan. No niin. Joo, siis joku löi mua tai sitten jotain, mutta... Noin, nyt mennään jatkaa matkaa. Tuossa on joku nappula. Jouduttiin jonnekin uuteen mahtavaan paikkaan. Minne sä menit? En mä tiedä. Mä painoin sitä nappulaa, mikä siinä oli, ja mä oon jossain ihan hullus huoneessa. Ai moi, mä pääsin samaan huoneeseen. Toi ylhäällä on sitten taas tommonen dispenseri, mikä on tollasen jutun takana, että sieltä ei saisi oikeastaan otettua mitään. Ai, nyt mä sain sen tikkaan täältä, kato. Teit näin. Aa, monta me tarvitaan. Mulla on nyt kaksi. Hui, hirveetä, katohan taakses. En mä ajatellut pitää kiirettä. Hei, come on! Jätit mut kuolemaan. Kuolin itekin. Olipas törkeää. Told you so. Mikä juttu tää nyt on? Onks tää kuolema, lopullinen kuolema vai? Ai, tää menee vaan alkuun, joo. Okei. Okay. Tarvittais vielä kaksi tikasta. Mulla on kuule kaksi tikasta. No tulepas tänne ylös. Pistä no menepäs pois tieltä siitä niin. No menepäs sinä sinne. No minäpäs menen tänne. Näin, nyt päästään tänne ylös ja Avain. Miksi tää ei mene? Pysy siellä, mennään alas. Kerran yksi ei pääse. Oi ei. Mennään tänne. Joo, mennään. Stakesly. Materials. Colors. Effects. Look up Minecraft Wiki if you don't know how to work with fireworks. Sun pitää nyt tehdä fireworks, ei kuule. Eli mitä ne on? Tuli, mitähän ne on suomeksi? Mitä räjähti? Niitä... Niin siis niinku... Mitä ne on suomeksi? Ilotulitteita, joo. En minä osaa sellaisia tehdä. Siinä lukee, että check up Minecraft Wiki, jos et osaa. No mutta jos sä osaat, niin miksi et sä tee? No, minä osaisin tehdä jotain semmosia. Kylläpäs sulla on suuri usko minuun. No, pitäis sun nyt osata. No ei kun... Sä oot tätä peliä pelannut kuin minä. Kato, kun se on just silleen, että aina kun tota noin... Tulee jotain uutta, niin sä et jaksa opetella niitä. Ei, kun se on vähän niinku silleen, että aina kun mä pelailen tällaisia juttuja, niin silloin mulla on joku aivot aina mukana ja sitten on niinku... Aina se tota, mä oon niinku se... Se tyyppi siinä sitten, joka tekee kun muut käski. Mut voidaanhan mitäs nyt kokeilla, että miten tää nyt lähtis tästä käyntiin. Opiskellaan, naureskellaan tässä näin. Et miten... Hei, tällähän tää menee jo. Mitä sä nyt oikein? Laitat päällekkäin. Mut mihin tää efekti laitetaan? Efekti nyt ei oikein pelitä, mutta tota noin... Fireworks pelittää. Mut mä luulen, että ensin tehdään fireworksia, nyt mulla on 64 fireworksia, ja siellä laitetaan sitten joku efekti sen jälkeen jotenkin päin. Or not, ei toimi näin. Elikkä laitetaan tuohon keskelle paperia, säkin voit nyt tehdä. Keskelle paperia, vasemmalle laitetaan star shape tai joku muu shape, mikä shape nyt onkaan, mitä haluat tehdä. Sitten laitetaan oikealle gunpowderia ja sitten tuonne alas efektin alle gunpowderia. Voitte, että tää toimi kyllä. Niin. Mitä hittoo? Noin se näyttää tuolla ohjeessa. Tää on ihan perberistä. Ku ei muka toimi. Törkeet juttuu häsväriä. No mä osaan tehdä normaaleita firework-roketteja, eikö se riitä? Niin. Sovitaan, että se riittää. Mä en saa noita efektejä nyt millään tehtyä tänne. Räjähtikö sulla? Ei. Joo, mulla on sama ongelma, että ei räjähdä ollenkaan.
No, ei osattu tehdä ja screw this shit. Laitetaan nappulaa. Goodbye World 4, hello World 3, wait, it's the other way around.